ei oo näkynyt keisaria eikä Dark Knightia tänään. Vähän ärsyttävää, mutta ei se mitään. Mehän pidetään hyvät treenit kahdesta, eiks se? Eiks se? Joo. Miksi teet tolleen? Vähän. Me ollaan ihan kavereita kyllä. Siis miksi teet tolleen? Vähän tämmöstä kutittelua, tai miesten välistä vähän. Semmosta. 45 minuuttia myöhässä toi Dark Knight ja Keisari, mutta... Mä en ihmettele yhtään, että Keisari on ainakaan myöhässä. Dark Knight varmaan jossain mököttämässä. Jossain mököttämässä tai jotain, en tiedä. Pitäisikö meidän alkaa treenaa tai... En mä mielellään hirveästi lähtisi mitenkään kahdestaan silleen. Treeniä! Jaa. Okei. Pitäisikö meidän etsiä Dark Knightia ja Mustaa Ritaria ja Keisaria? Siis... Mä en tiedä, onko se kyllä mitenkään niinku mun homma etsii jotain ihmisiä, jotka käyty paikalla. No jos ne ois vaikka jossain tuolla jumissa tai... Kyllähän meidän pitää etsiä ne. Mennään etsiä niitä. Mennään! Etsitään Ohjaaja, Dark Knight ja Keisari. Noniin. Mistä? Tuolta mennään tänne näin. Haha, säikähdit. Säikähdit. Etitään nyt vaan. Okei, etitään. Jos ne ois täällä. Onko se vessassa? No ei oo varmaan vessassa. Ei oo vessassa, ei. Onko se täällä? Haloo? No niin. Tuolla on meidän pukuvarastoa. Siellä on kaikkea pukuja. Pukuja, ei se pelkästään miesten pukuja on niinku pukuja vaan. Niin. No mennäänkö etsimään Dark Knightia ja Keisari? No mennään! Dark Knight ja Keisari käveli torilla niinku Amina ja Gorilla valot päälle ja sitten mennään. Mä vihaan tota niin paljon. No, jäätiinkö tästä matkasta? Noin mennään. Noniin, tuuppa sieltä, noniin. On vähän hitaampaa kaveria tää meidän monsteri. Noniin. Valoja päälle, kun ne on jo päällä. Noniin, mennään! Nyt mennään! Noniin, mennään! Lopeta tuo kutittelu nyt ihan oikein. Vähän pitää keventää tunnelmaa. Mennään ulos etsimään niitä nyt. Dark Knight! Keisari! Monsteri! Eikö sä oot monsteri? Dark... Hei kaveri! Oot sä nähnyt monsteria tai Keisari? No se... Mä oon monsteri! Hei, älä nyt lähe! Hei, voidaan jutella tää juttu! Tänne! No laittaa hiuksia sieltä taas. Mä laitan vähän hiuksia. Tuu tänne nyt sieltä, hei. Noniin. Mistä et sä tajua kumminkaan? Joo. Se on aika kylmä. Vaikka pitäis olla kevät, niin keväthän on lämmin. Ja tuolla on kylmä. No on ihan paskaseks mennyt kaikki mun vaatteet nyt. No, johtuu siitä, kun sä oot hipelöinyt mua helvetti koko päivän. Piristynyt vähän sen siinä. Piristynyt vähän. Lopeta nyt oikeasti toi hipelöiminen koko ajan! Sori. En mä tiennyt, että se on noin vakava. Ei tunnu hirveen kivalta olla rähmäsillä käpöillä. Ties mitä sä oot tehnyt noilla? No, vähän piristettä nyt. Joo, ei näkynyt Dark Knightia. No ei näkynyt. Tai Keisaria. No ei ihme. Ne on varmaan jossain poissa täältä. Ei oo täällä, niin eihän ne sit oo. Tai sitten ne on silloin poissa. Et... Sulla on yksinkertaisuudet hallussa. Se on huumoria. No, ensi viikolla sitten on taas treenit. Jos tää jatkuu tälleen, niin mä en... No, kyllä me voidaan. Kyllä me pystytään tähän. Kaukana musta ihan oikein. Helvetti.